Kavennustavan valinta vaikuttaa siihen, mihin suuntaan kavennuskohdat kääntyvät. Vasemmassa reunassa näemme oikealle kääntyviä kavennuksia, ne on tehty yhteen neuloen, ja oikeassa reunassa kavennukset kääntyvät vasemmalle, ne on tehty ylivetäen. Tässä tehdään ensin 2 reunasilmukkaa ja sitten yliveto eli ylivetämiskavennus. Nostetaan 1 silmukka neulomatta, neulotaan seuraava silmukka ja vedetään neulomatta nostettu silmukka neulotun silmukan yli. Huomaa, että nostettu silmukka meni kierteelle, koska se nostettiin puikon kärjen suunnasta. Jos se olisi nostettu oikein neulomatta, kierrettä ei synny.